Toyota-omistaja elämää on nyt takana jo kohta niinku useammasta viikosta, alettaa kohta kuukaudesta pukkimaan. Ensimmäiset tuning-osat on hankittuna. Katsotaan mitä tältä paketista löytyy. Tää on kiinalaista tekstiä. Lisää pakettia ja... Joo. Kappas. Täällähän on. Siis kaikki tilaus on, tilasin useammassa erässä, niin mä oon tämmöiseksi yhdeksi bundleksi laitettu. Aika näppärä. Kiitos vaan posti- ja tulliviranomaiset tästä toimituksesta. Ja niin, ei kai siinä. Unboxaus jatkuu. Tästä katsellaan mitä täältä löytyy. Oho. Täällä on jännää. Oi. Ja no niin, joo. Täällä on. Tämä on hyvä paketti. Tämä on hyvä paketti. Tämä on erittäin hyvä paketti. Täällä on näitä työkaluja. Saa irrotettua muoveja, saa purettua sisusta näillä. Niin sitten kun tarvii myydä varaosina, kun se leviää tuonne jonnekin, niin saapi taksirahat kerättyä sitä ohjaajoilta Toyota-tyypeiltä, kun myypi vähän sisusta osia sinne. Tämä on hyvä. Sitten on tämmönen pikkuinen. Mitähän täällä on? Mistä tämä avataan? Oho. Noniin, paljastus. Kuka tietää vastauksen? Mikä on tämä tämmönen? Heti 3 kappaletta piti tilata, että on varaa särkkyyn. Sitten vielä viimeinen pakkaus. Oi, kyllä. Tämä on herkkua, Tämä on hyvä. Palaat tähän asiaan lisää tulee sitten myöhemmin.